No hei, me ollaan Ann ja Pul, kaksi vietnamilaista maahanmuuttajaa täällä Suomessa. Ja tässä ekassa jaksossa kerrotaan meidän tarinoita, miten päädyttiin Suomeen ja miten elämä täällä on lähtenyt käyntiin. Puhutaan vähän opiskelusta, sopeutumisesta ja kaikesta, mitä ollaan koettu maahanmuuttajina täällä. Tervetuloa mukaan. Hei, mä oon Phu, kotoisin Etelä-Vietnamista. Olen asunut Suomessa 8 vuotta. Toimin freelance-kurssisuunnittelijana ja suomen kielen tutorin vietnamilaisille. No hei, on kotoisin kauniista meren rantakaupungista Vietnamin keskiosassa nimeltään Quy Nhon. Olen ollut Suomessa jo 7 vuotta. Minä olen kuvittaja, suomen kielen tuutori vietnamilaisille, sisällön tuottaja ja kevytyrittäjä. Joo, meillä taitaa olla jonkinlainen kohtalo yhdessä. Olen myös syntynyt Quy Nhonissa, mutta vanhempani muuttivat Etelä-Vietnamin lähellä Ho Chi Minh kaupunkia, joten kasvoin siellä. Ann ja minä opiskeltiin yhdessä 3 vuotta yliopistossa Vietnamissa. Ja sitten kohtalo toi meidät yhteen täällä Suomessa. Mutta tulemme tänne eri tavoin, joten saattaa olla, että tarinamme kiinnostaa teitä. Mä pääsin Suomeen opiskelemaan tradenomiksi Lapin ammattikorkeakoulusta Torniossa. Valmistumiseni jälkeen koronapandemia vaikutti työtilanteeseeni paljon, joten päätin käyttää vuoden suomen kielen opiskeluun ja hakea lähihoitajaopintoihin. Tämä vastaus auttoi minua sopeutumaan paremmin Suomeen ja löytämään uusia mahdollisuuksia. Niin. Entä sinä, Phu, missä päätit lähteä Suomeen ja mitä odotit tältä muutolta? No, mä luulen, että mulla on joku kohtalo Suomen kanssa. En ikinä ajatellut, että muuttaisin tänne asumaan. Mun on pakko tunnustaa, että opiskeluaikoina mä sekoitin usein Suomen ja Hollannin, koska Suomi on Finland ja Hollanti on Halland ja sitten niinku Lallaan, niin se niinku helppo mennä sekaisin. Niin, ja opiskelin yliopistossa Venäjää ja sain stipendin opiskella 10 kuukautta Moskovassa. Siellä mä sitten tapasin mun tulevan miehen, joka opetti mulle Venäjää ja asui Suomessa. Sitten rakastuttiin, mentiin naimisiin ja asuttiin hetki eri maissa, koska mun piti silloin valmistautua yliopistosta. Ja sitten yliopiston valmistumisen jälkeen muutin Suomeen hänen luokseen. Kuulostaa siltä, että teidän rakaustarinanne oli kirjoitettu tähtiin. Niin ehkä. Itse asiassa mäkin mietin yliopisto-opintoja Suomessa englanniksi, mutta se valmistautuminen oli mulle liian vaikeaa, liikahomma ja niin silloin mä luovutin. Oliko sulla vaikeuksia valmistautua yliopistoon? No on vähän. Eikä hoidin kaikki tarvittavat paperit koulupaikan hakemiseen. Yritin tosi kovasti saada IELTS-kokeesta 7 pistettä ja sen jälkeen laitoin hakemuksen kouluun. Onneksi sain lopulta 80% stipendin Lapin ammattikorkeakouluun. Wow, se on todella hieno saavutus. Niin, kiitos. Minua kiinnostaa, että miten sä valmistauduit muuttoon? Mitä kaikkea piti hoitaa ennen lähtöä? No joo, ennen kuin muutin Suomeen, piti hoitaa ihan hirveästi asioita. Aloin opiskella suomea jo ennen kuin tulin Suomeen, että sopeutuisin paremmin uuteen ympäristöön.
tutustuin myös suomalaiseen kulttuuriin ja tapoihin etukäteen, jotta tietäisin mitä odottaa ja miten tällä kannattaa käyttäytyä. Mm, joo, mutta mun tilanne oli vähän erilainen. Tulin Suomeen perheen takia. Niin kuin perheen elämä 23-vuotiaana tuntui aika odolta. En tiennyt edes mitä odottaisi mua. Ennen muuttoa yritin opetella vähän suomea. Ajattelin silloin, että mä kävisin Suomessa kielikurssilla ja sen jälkeen opiskelisin jotain, mutta en oikeastaan tiennyt silloin, mitä haluaisin opiskella. En suunnitellut muuttoa mitenkään erityisesti. No, voin kuvitella, että perhe-elämä ja muutto uuteen maahan, niin nuorena on ollut aika iso juttu. Mutta hyvä, että olet nyt hallinnut elämäsi tosi hyvin. Niinpä. No, mitkä oli suurimmat haasteet, joita kohtaisit valmistautuessasi? Opiskelin koulussa englanniksi. Sitten kieli oli ehdottomasti yksi suurimmista haasteista. Oli eikä kertaa, kun asuin kaukana kotoa ja jouduin jakamaan kämpän muiden kanssa. Se oli uutta ja välillä tosi vaikeaa. Pääsi elinkustannuksia Suomessa on paljon korkeammat kuin Vietnamissa, joten mulla oli myös taloudellisia ongelmia. Niin totta. Niin, lisäksi ilman suomen kieltä on oikeasti tosi vaikeaa löytää töitä. Muistan vieläkin, kun yhtenä yönä oli minusta 30% astetta pakkasta. Oikeasti? Niin, joo. Tiedä, kun mä ja kaveri käveltiin ympäri Tornion ravintoloita kysymässä töitä sellaisessa kylmässä kelissä. Niin, ja me jätettiin puhelinnumero monen paikkaan, mutta vain yksi kiinalainen ravintola otti meitä töihin, mutta sekin oli tosi pienellä palkalla. Joo, tosi ikävä kuulla. Teillä oli todella haastava tilanne. Onneksi kuitenkin saitte töitä, vaikka palkka ei ollutkaan paras. Oliko siinä kiinalaisessa ravintolassa mahdollista harjoitella suomea? No, tosi hauska oli se, että silloin en saanut duunia ravintolasta, mutta omistaja tarvitsi lapsenvahtia himansa, joten mä otin sen duunin himassa, sillä puhuttiin englantia. Joo, olipa hauskaa. Ravintolatyötä haettiin, mutta lastenvahti myös saatiin sen sijaan. No, entä sinä? Mä luulen, että elämä perheen kanssa on varmaan parempaa, eikö niin? No, en tiedä, ehkä niin, mutta ekat ajat Suomessa kuitenkin oli aika haastavia, kun asuin yksin, tai tarkoitan ilman mun omia vanhempia uudessa maassa, uudessa talossa, uudessa perheessä ja miehen perheen kanssa, joka ei puhunut mun kieltä. Kuulen päivittäin vieraita kieliä ja en ymmärrä kaikki. Joo, ja kielimuuri saa minut kaipaamaan Vietnamia. Niin, mä ymmärrän. Joo, ja perhe-elämän tuntui tosi odolta. Varmaan olin silloin vielä aika nuori. Aluksi asuin appivanhempien kanssa ja totta kai siinä tuli paljon väärinkäsityksiä kulttuurieroista ja eri kielistä johtuen. Mutta mun uudet vanhemmat kuitenkin autoi mua tosi paljon. He antoi mulle perheen tunteen, vaikka meillä oli omat erilaisuutemme. No, hienoa, että sun appivanhemmat autoi, vaikka kulttuurierot ja kieli varmasti hankalia. Joo, kyllä. Ja mua kiinnostaa, millaisia olivat ensimmäiset vaikutelmasi Suomesta? No, saapuin Suomeen ekan kerran lokakuussa ja Lapissa oli jo tosi kylmä.
muistakan vielä, kun lämpötila oli jotain 5-6 astetta, mulle joka tulen kuumasta maasta, se oli aikamoinen shokki. Niin joo. Olikin mulla shokki, kun tulin Suomeen jouluna. Niin joo, niin ymmärrät, mutta Sumi vaikutti kuitenkin heti rauhalliselta ja sestiltä paikalta. No, ja suomalaiset, aluksi suomalaiset tuntuivat vähän etäisiltä, mutta aika pian huomasin, että he ovatkin tosi ystävällisiä ja avuliaita. No, sain paljon apua vanhemmilta, mieheni vanhemmilta ja opiskelijoilta ja suomalaisilta opettajilta. No, se on tosi hyvä, kun sai apua. Niin, tiedätkö, olin ihan yllättynyt, että tällä voi kutsua opettajia etunimellä ja että opettajien ja opiskelijoiden välillä ei ole juuri mitään etäisyystä. Se oli ihan ori menikiä verrattuna siihen, mihin olin tottunut Vietnamissa. Niin joo. Meillä Vietnamissa on semmoinen arvojärjestys kuin armeijassa. Niin. No, entä sinä? Mikä on sun vaikutelma Suomesta? Itse asiassa kävin Suomesta 2 ennen kuin muutin tänne pysyvästi. Tänä vuonna tulee täyteen 10 vuotta siitä, kun tulin Suomeen eka kertaa. Silloin oli juuri joulu ja todella paljon unta. Rakastuin heti siihen messään, joka oli appi vanhempieni kodin lähellä. Tiedätkö, kun lumi peiti kaiken ja se näytti ihan kuin satomesältä. Niin, Suomen talvi tosi kaunis. Joo, ja lisäksi appi vanhempieni asuinpaikka on melko hiljainen ja harvaan asuttu, niin silloin ajattelin, että Suomi on kuin yksi iso maaseutu. Oliko Suomi sellainen kuin odotit ja mikä yllätti sinut eniten? Niin. Suomi oli suurimmaksi osaksi just sellainen kuin odotti, mutta pari juttua yllätti kyllä. No, suomalainen varautuneisuus oli vähän hämmentävää aluksi. En ollut ihan tajunnut, että ihmisen voisi olla niin hiljaisia ja etäisiä. Ja sitten tämä suomen kieli, se oli kyllä vaikeampaa kuin arvaisin. Niin. Ja plus se kylmä talvi, no ihan eri maailma kuin mihin on tottunut. Alku oli siis aika haastavaa, mutta pikkuhiljaa asiat alkoivat helpottaa ja lopulta sepeuduin tänne ihan hyvin. Joo, mä oon samaa mieltä. Kielen opiskelu on hankala, mutta se on mielenkiintoinen aihe. Voidaan myös myöhemmin keskustella siitä enemmän. Ja kulttuurierot ovat myös haastavia ja paljon kerrottavia. No totta kai. Kielen opiskelu ja kulttuurierot on kyllä mielenkiintoisia ja aika haastavia juttuja. Joo, me puhutaan jossakin seuraavassa jaksossa. Niin on varmasti. No, onko sulla neuvoja muille vietnamilaisille tai maahanmuuttajille, jotka harkitsevat muuttoa Suomeen? Neuvoja? No, en ehkä nyt antaisi neuvoja, mutta ajattelisin, että jos joku suunnittelee muuttoa Suomeen, olisi hyvä tutustua kunnolla Suomeen ja valmistautua henkisesti etukäteen. Jos mahdollista, kannattaa myös opiskella suomea jo ennen muuttoa. Mitä vielä? Suomen muutto on vietnamilaisille ulkomaille lähtöä ja uuden maan asukkaana on tärkeää olla avoin uusille asioille ja pyrkiä sopeutumaan ja olla positiivinen elämässä. Joo. Näin aina ajattelen.
Niin. No hyviä pointteja. Somemuuto on iso juttu ja henkinen valmistautuminen sekä kielen opiskelu etukäteen voi oikeasti helpottaa. Plus positiivinen asenne ja avoimuus uusille jutuille vie pitkälle. Joo, seuraavassa jaksossa puhutaan lisää tästä aiheesta, siitä kuinka maahanmuuttajat voivat pärjätä elämän Suomessa. Kiitos, että kuuntelitte tarinamme. Toivottavasti saitte tästä jotain hyödyllistä. No, kiitos ja kuulemiin. Odotan innolla, että päästään puhumaan lisää enemmän seuraavassa jaksossa. Kiitos. Heippa!